pamiętam. Akustum ram, mam. Are you ready to rock and roll? Are you ready to play with kebab? Korvat meni äijältä. Sorry. Noniin. Tää mykä. Mykä. Sorry. Noniin. Sirkkielle terveiset Vermo puolessa tunnissa. Otetaan nyt vaan. Sorry. Noniin. Siinä on teille vittu mallia. Show me. Show me. Tää öhkäsin täältä. Ihan ässäpeeni. Paremmalta kuulosti tuo, kun tämä viisi tässä. Niin. Kyllä se näin vaan on. Show me.